Energin iltapäivän mysteerinen kilpailu käynnistyy tässä kohtaa. Meillä on linjoilla Veikko, mistä päin? Mitä? Niin, mistä päin Veikko siis soittelet? Mitä? Niin, siis mistä päin soittelet? Himangasta soittelen. Miten siellä on päivä lähtenyt käyntiin? Mitä? Miten on päivä lähtenyt käyntiin? Hyvin kuuluu, vähän rätisee. Joo. Mennään nyt tähän mysteerinen kilpailuun seuraavana. Täältä lähtee, jos oot valmiina. Joo, tulla vaan. Energin iltapäivän mysteeriääni. Tässä se tulee. Kuuntele tarkasti. Joo, tulla vaan. Siis se tuli tossa tuo mysteeriääni jo. No okei, otetaan uudestaan. Valmiina, tarkkana. Energin iltapäivän mysteeriääni. Tässä se tulee. Kuuntele tarkasti. Joko se tuli? Ei tähän oikein kuulla ennen. Voitko sä soittaa vielä kerran? En minä kyllä saa mitään siellä. Mitä sä veikkaat mysteeriääniksi? Mikä toi oli? Se on se on nitoja. Me sanon nitoja. Nitoja? Siis tämä on sun mielestä nitoja? No mitä jos sä nyt voitat, niin mitä sä ajattelet näillä rahoilla tehdä? No palasokeria on vielä tuossa lähikaupassa tarjouksessa, niin me ajattelin sitä hakkeen pari toppoa ja kyllä me varmaan laitan vähän säästöönkin. Sitten niin muorin kanssa lähdetään johonkin kivaan paikkaan. Niin siis ajattelit laittaa elämän saman tien risaseksi ja ostaa palasokeria pari pakettia? Ei kun palasokeria ajattelin ostaa pari pakettia. Katsotaan hei mitä nyt käy. Potissa on siis 700 €. Linjoilla on Veikko Himangasta. Ja Veikko arvaa, että mysteeriääni on siis nitoja. Väärin. Menikö se oikein? No ei se nyt ihan mennyt oikein, mutta huomenna uudestaan jälleen 16.50. Saako lähettää